Lasse taas Tool4 Pro-kanavalta terve! Tervetuloa kanssani 3. jaksoon, jossa alamme käsitellä teollisuuden huoltoseisokkia ja erityisesti sen suunnitteluvaihetta. Tapahtumalla on useita eri termejä: seisokki, seisokki, vuosihuolto tai vuosirevisio. Kaikilla kuitenkin tarkoitetaan samaa asiaa, jossa tuotantolaitos ajetaan alas huolto, korjaus- ja ylläpitotoimenpiteitä varten, koska laitoksia ei voi huoltaa ja korjata niiden ollessa käynnissä. Huoltoväli laitoksilla vaihtelee muutamasta viikosta jopa vuoteen. Tavoitteena on tehdä mahdollisimman paljon ennakoivaa kunnossapitoa, vaadittavia korjauksia ja ylläpitoa, jotta tuotantoa puolestaan voidaan suorittaa jälleen häiriöttömästi ilman suunnittelemattomia seisokkeja. Nämä suunnittelemattomat seisokit puolestaan ovat vielä haastavampia, koska joku laite menee rikki, töitä ei voida suunnitella etukäteen, paljon asioita jää tekemättä sekä lisäksi kokonaisuuteen menee paljon enemmän aikaa. Huolellinen suunnittelu on välttämätöntä, koska seisokkitapahtumana on erittäin haastava. Seisokin aikana tehdään paljon töitä rajatussa ajassa useiden eri osapuolten toimesta. Valmisteluun puolestaan käytetään paljon aikaa, jotta koko tapahtuma sujuisi halutussa aikataulussa tehokkaasti ja turvallisesti. Ensimmäisenä määritellään aina aikataulu, joka määräytyy joko käytettävissä olevan ajan perusteella, joka laitos voidaan pysäyttää, tai kriittisen työn perusteella, joka sanelee kokonaisaikataulun. Lisäksi kartoitetaan töihin vaadittavat resurssit, jotta pysytään halutussa aikataulussa. Resursseina puolestaan käytetään sekä omia henkilöitä että usein alihankkijoita. Seisokkiin valmistautuessa on erittäin tärkeää tehdä suunnitelma yhdessä tuotannon ja kunnossapidon yhteistyönä, koska useat huolto- ja korjaustoimenpiteet vaativat tuotannon porukan tekemiä prosessin erotuksia ja puhdistuksia sekä erilaisia turvallistamisia. Lisäksi porukalla on tärkeää määritellä hallittu prosessin alasajo, katsoa vaadittavat tyhjennykset ynnä muut, jotta huoltotoimenpiteisiin päästään nopeasti. Tapahtumat suunnitellaan usein hyödyntäen kunnossapitojärjestelmiä, joista työlistat siirretään edelleen joko taulukkolaskenta- tai projektiohjelmiin. Työlistoille kerätään lisäksi myös tuotannon henkilöstön havaintoja liittyen tuleviin töihin, ylläpitoihin tai puhdistuksiin. Työlistojen lisäksi tehdään erittäin paljon ohjeita, erillisiä ohjeita liittyen turvallistamisiin kautta prosessin erotuksiin. Tavoitteena on luoda selkeä kokonaisuus työlistoista, ohjeista, erilaisista kuittauslistoista, jotta saadaan selkeä kokonaisuus työtä tekevälle porukalle. Perinteisen suunnittelun haasteena on se, että yleensä erilaiset työlistat ja työohjeet saadaan vasta hyvin lähellä seisokkitapahtumaa niitä töitä tekeville henkilöille, jolloin heillä on rajallinen aika valmistautua tuleviin tehtäviin ja ennakoida niitä. Suunnittelun päätteeksi valvomoihin tulostetaan lisäksi erilaisia kuittauslistoja, joiden avulla seurataan seisokin etenemistä sen aikana. Jatketaan tästä seuraavassa jaksossa, jossa esitellään hieman tätä suunnittelua Tool4 Pron avulla. Kiitos kun katsoit, nähdään, moro!